Lapsena en nukkunut Nalle kainalossa, vaan kirja. Se kirja oli tämä, Julius Oron muna. Kirja on Virossa klassikko. Sukupolvet toisensa jälkeen ovat rakastuneet siihen ja monille se on ollut myös ensimmäinen kirja. Niin myös minulle. Luen nyt Oron munan viroksi, sen jälkeen suomeksi ja lopuksi kerron teoksen taustoista hieman. Julius Oro muna. Meijee kylas elas ainoa oma emaka. Meillä oli koer, kas ja vanha kirjukana. Aino oli väikke. Koer ainoast väiksem, kas koerast vielä väiksem ja kirjukana oli kõige väiksem. Aga kui hakkas lähenema kevad, siis kanamunes muna, mis oli kõigist kõige pisem tipa tillukene valge munakene. Kas nägi muna, katsus käppaga ja ütles, ei kõlbe süüa. Aino nägi muna, pani põlle ja tõi tuppa emale. Ema tõi vett, palas patta, pani sinna ka muna ja keetis selle Ainole. Aino võttis muna, istus õues pingile ja hakkas sööma. Näksas tukikese, maitses hästi, tuli koer. Aino andis ka temale tükikese, maitses ka hästi. Tuli kas, temagi sai tükikese, maitses samuti hästi. Siis Aino tahtis minna vaatama, mis ema teeb. Pani poole muna pingile ja läks tuppa. Aga õue lendas harakas. Kahmas pingilt munapooliku, lendas otkase otsa ja kätistas. Kät, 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 küll on hää, küll on hää. Nüüd hakkas väike Aino nutma. Mul pole enam muna. Tuli ema, lohutas Ainot. Aga Aino nutis edasi. Tuli koer, pani pää Aino sülle. Aga Aino nutis edasi. Tuli kas, silitas seljaga Aino sääri. Aga Aino nutis ja nutis. Mul pole enam muna. Siis tuli kirjukana ja ütles. Ka, ära nutta Ainoke. Munen sulle uue muna. Ja Aino ei nutnud enam. Jooksis, aita, tõi peatäie teri, viskas õue maha ja hõikas rõõmsasti tipu, tipu, tipu. Sellainen oli Julius Oron muna viroksi ja nyt luen sen suomeksi. Pikkiriikkisen kanan muna. Elipä olipa pikkuinen Aino ja hänellä oli kiltti äiti. Ja koira, ja kissa, ja vanha kirjava kana. Aino oli pikkuinen, mutta koira oli ainoakin pienempi. Kissa oli koiraa pienempi, ja se kirjava kana oli kaikkein pienin. Se oli vallan pikkiriikkinen. Mutta kun tuli kevät, se pikkiriikkinen kana muni munan, ja se oli vieläkin pienempi kuin se pikkiriikkinen kana. Se oli pikkiriikkisen pikkiriikkinen. Se pikkuinen kissa näki sen pikkiriikkisen munan, koetteli sitä tassullaan ja sanoi, ei sitä voi syödä. Se pikkuinen koira näki sen pikkiriikkisen munan, haistoi sitä kuonollaan ja sanoi, ei sitä voi syödä. Ja se pikkuinen Aino näki munan ja poimi sen esiliinansa ja vei kiltille äidillensä. Äiti otti vettä kaivosta. Kantoi pataan, pani pikkiriikkisen kanan munan pataan ja keitti sen. Sitten hän antoi sen Ainolle. Aino otti munan, istui puutarhan penkille ja alkoi syödä munaa. Hän maistui pikkuisen. Kylläpä se oli hyvää. Tulipa koira katsomaan. Aino antoi pikkiriikkisen palasin sitä pikkiriikkisen kanan pikkiriikkistä munaa koiralle. Tulipa kissa katsomaan. Aino antoi pikkiriikkisen palasen sitä pikkiriikkisen kanan pikkiriikkistä munaa kissalle. Mutta sitten Aino meni sisälle katsomaan, mitä kiltti äiti teki. Hän pani pikkiriikkisen munan penkille, mutta harakka lensi puutarhaan. Se näki munan, otti sen nokkaansa ja lensi puun latvaan ja puun latvasta se nauroi, kät, kät, kät.
Ja sitten se maistoi munaa ja sanoi, kyllä on hyvää, kyllä on hyvää. Nyt alkoi pikkuinen Aino itkeä. Katsokaa, katsokaa, kuinka hän itkee. Ei minulla ole enää munaa. Kiltti äiti tuli ja sanoi, älä itke Aino. Mutta Aino vain itki. Pikkuinen koira tuli ja pani päänsä Ainon syliin, mutta Aino vain itki. Pikkuinen kissa tuli ja silitti Ainon jalkoja ja sanoi miau, miau, mutta Aino vain itki ja sanoi, ei minulla enää ole munaa. Silloin tuli kirjava kanari ja sanoi, kot, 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 älä itke pikkuinen Aino. Munin sinulle uuden pikkiriikkisen munan. Kun tulee pääsiäinen, munin sinulle 10 pikkiriikkistä munaa. Ja sitten se pikkuinen Aino ei itkenyt enää. Hän juoksi aittaan. Ja aitasta hän otti käteensä jyviä. Ja jyvät hän heitti maahan. Ja huusi näin. Tipu, tipu, tipu. Ensimmäisen kerran oron muna ilmestyi jo vuonna 1938 Viron ensimmäisen tasavallan aikana. Mutta kuvitus ei ollut tämä, se oli toinen. Ja lapset eivät vielä ottaneet teosta yhtä hyvin omakseen kuin sitten tämän painoksen. Vuonna 1901 syntynyt Oro oli ammatiltaan opettaja, joka ehti julkaista lukuisia lastenkirjoja ja runokokoelmia ennen kuin puna-armeija pidätti hänet vuonna 1941, mikä johti siihen, että kirjailija siirtyi toisenlaisille kirjoituslaitumille. Mutta Oron teokset jäivät elämään ja vuosikymmeniä hänen poismenonsa jälkeen aika oli kypsä vihdoin uudelle painokselle. Tällä kertaa munan kuvitti Lillian Härm, ja juuri hänen kuvituksensa on munan suuren suosion salaisuus. Härmin kuvituksella teos ilmestyi ensimmäisen kerran Neuvostovirosta vuonna 1975, ja tämä kirja kuuluu siihen 40 000 kappaleen painokseen. Klassikko oli syntynyt. Suomessa ikäpolvestani kukaan ei tuntevan munaa, mutta yllätyksekseni löysin suomennoksen Finlandia antikvariaatista. Ja ilmeisesti teos on ollut riittävän suosittu ilmestyessään, sillä tämä vuonna 1968 ilmestynyt Nire on peräti 13. painos ja kuvittajana on toiminut virolainen R. Kivit. Tässä painoksessa kuvitus on sama kuin ensimmäisessä virolaisessa versiossa, siinä, joka ei noussut myöhempien sukupolvien suosioon. Sillä minulle ja monille muille ahkerille munan lukijoille juuri Härmin kuvitus on se ainoa oikea, eikä yhä elossa oleva Härm tiettävästi ole omien sanojensa mukaan edes nähnyt tätä kuvitusta. Suomennoksessa kirjan nimi on myös vaihtunut pikkiriikkisen kananmunaksi, epäilemättä hyvästä syystä. Sisällössä on myös toinen ero. Suomennoksessa puhutaan munarikkaasta pääsiäisestä, ja sitä juhlaa puolestaan ei mainita tässä uskontovastaisena neuvostoaikana painetussa munassa, jossa munia ei tarvitse odottaa pääsiäiseen asti.